Jukra, täällä on tosi tylsää. Poikani, tämä rauha on mitä kaikki todelliset soturit vaalivat. Mietin vain mitä Ganonilla on mielessä. Teidän majesteettinen, Ganon ja hänen kätyrys ovat valloittaneet Koridain saaren. Kuinka voimme auttaa? On kirjoitettu. Vain Link voi kukistaa Ganonin. Mahtavaa! Nappaan tavarani! Ei ole aikaa. Miekka se riittää. Miten ois pusu? Onnen vuoksi. Sun täytyy pilailla! Squadalaa, matkaan! Wow, mitä nuo kaikki päät ovat? Nämä ovat pahuuden kasvot. Sinun täytyy valloittaa jokainen. Luulen, että minun pitäisi mennä. Tässä on kartta.